Puistokartanon palvelutalo Espoossa tukee hyvää ikääntymistä. Puistokartano sijaitsee erinomaisten kulkuyhteyksien ja palveluiden äärellä keskellä kehittyvää Espoonlahtea. Puistokartanon palvelutalo on kuin tavallinen koti. Puistokartanossa on paikalla omaa henkilökuntaa vuorokauden ympäri. Ravintola ja kahvila palvelevat vuoden jokaisena päivänä. Voit sisustaa oman kotisi, kutsua vieraita ja laittaa ruokaa omassa keittiössä. Voit rakentaa kotisi ympärille juuri sinun näköisesi arjen. Minun oma henkilökohtainen mielipiteeni, minun on ollut ainakin hirveän hyvä täällä asua. Täällä on turvallista ja on palvelut kaikki lähellä ja apua saa aina. Että minusta on oikein hyvä koti tämä. No, mulla on 2 huonetta ja oma keittiö, pieni keittiö, kylpyhuone, vessa, yhdistelmä, vaatehuone. Se on 44,5 neliöä ja tilaa on ihan riittävästi. Ja 3. kerroksessa mulla on ihanat maisemanäköalat siitä, urheilupuistoon ja liikennettä nähdään ja muuta, että mä olen oikein tyytyväinen. Tervetuloa tutustumaan Puistokartanoon.